Anna taas. Me ollaan tehty täältä Sodankylän monitoimikeskuksen eli Uuden tähtikunnan koulun rakennustyömaalta 3 raksavideota aiemmin ja nyt olisi sitten viimeisen osan aika. Ihan tietysti on vielä käynnissä. Suuri osa raksa-aidoista on jo lähtenyt pois ja sisällä rupeaa olemaan aika valmis. Lähdetään katsoa miltä sisällä näyttää. Mennään. Oletteko te ehtineet jo tutustua näihin eri tiloihin täällä uudessa koulussa? No, ei olla vielä kaikki tässä Ahmasolussa. Ahmasolu on teidän oma tila täällä koulussa. No, mitä mieltä te olette tästä uudesta koulusta? No, tää on aika iso ja tää on aika mukavaakin. Mikä on teidän mielestä parasta täällä koulussa tai tässä omassa Ahmasolussa? Ilari, oot aloittanut muutama päivä sitten uutena opettajana Sodankylässä täällä uusissa tiloissa, niin miten se on toiminta lähtenyt käyntiin? No, oikein hienosti on lähtenyt, että toki meillä on ollut vähän täällä häslinkiä, kun on uudet tilat ja ollaan aikuisetkin välillä vähän pihalla siitä, että missä on mikäkin ja miten täällä toimitaan, mutta siihen nähden niin ensimmäinen viikko on mennyt aika mallikkaasti, että meillä on mahtavaa käyttökelpoiset tilat täällä ja raikas ilma ja kaikkea, niin mikäs tässä. Ja Sonukin on muuttanut tänne uusiin tiloihin, niin mites täällä on toiminta startannut? No hyvin. Nuoret on löytänyt tänne jo hankoin joukoin ja tää uusi näyttö on ollut tosi suosittu. Niin, Laura ja Konsta on meille pitkin työmaata esitellyt täällä näillä videoilla meille tätä rakennusta. Niin mikä teillä on nyt fiilis, kun rakennus on otettu käyttöön ja toiminta täällä alkanut? Ja kyllähän rakentajilla fiilikset on ollut hyvät, väsyneet, mutta onnelliset urheilusuorituksen jälkeen. Ja täällähän on kiva nähdä nyt iloisia oppilaita ja opettajia henkilökuntaa. Positiivista palautetta uudesta koulusta. Joo, mahtavaa, että ollaan saatu näin iso urakka ja ponnistus valmiiksi, että valtava määrä työtä on tehty ja täytyy sanoa, että ollaan kyllä kaikin puolin tyytyväisiä, että näin hienot puitteet Sodankylän koululaisille ja kaikille muillekin on saatu nyt valmiiksi. Että kiitos tietysti kaikille, jotka on ollut mukana tässä hankkeessa, että tällainen työn tulos on nyt tässä meidän kaikkien käytettävissä. Muutama toimintapäivä takana. Mahtavasti ollaan saatu kaikki käyttäjät täällä talossa mukaan. Iloisia ihmisiä, niin isoja kuin pieniäkin näkyvätkin. Olla käytäviä ja soluja. Jonkun verran meiltä puuttuu vielä toimituksia, niitä tipahtelee tänne pitkin syksyä. Ja iltakäyttäjätkin otetaan mukaan sitten pikkuhiljaa. Ja ihan jokainen pääsee tutustumaan näihin tiloihin viimeistään lokakuussa. 12. lokakuuta iltapäivällä järjestetään vierailupäivä. Merkitsehän se jo kalenteriin ja
lisätietoja luvassa vielä lähempänä, mutta silloin pääsee tänne tiloihin tarkastelemaan, miltä täällä näyttää. Tervetuloa tutustumaan. Toivottavasti näistä Raksa-videoista on ollut iloa. Me lähetetään täältä terkkuja ja oikein hyvää syksyä kaikille. Hyvää syksyä!